se on hieno, kun piti harjoitella tää Simon monologia täällä. Kattokaa nyt, näkyykö jamppa? Ei näy. Nyt jos polttasin tupakkaa, niin polttasin tupakkaa. Ei. Kyösti! Niin mitä? Mene soittaa sille, mulla menee ihan just käpy. Okei. Mitä? Hei, Simo, hei, tiedätkö mitä? No? Sulla on tasan 8,5 minuuttia aikaa ehtiä inksas tänne korpeen. Ai niin ne treenit. Joo, on tulossa. Onks ohjaaja pahalla päällä? On, tosi hermona on joo. Menee kuule roolivaihtoon, se on heti täällä. Sulla on 8,5 minuuttia olla täällä. Ai jaa. Roolivaattees! Onks se suutelukohtaus tänään? On suutelukohtaus, on joo. Ai mulla on pakko käydä kaupassa vielä. Joo, mynttori. Niin just. Joo. Okei, tullaan. No hetä, relatkaa vähän. Selvä, joo, okei, moi. Moi. Joo, Pia. No? Tulee joo. Asia on ok.